On siellä Oulangan seudussa osattu elää käsikädessä luonnon kanssa. Siellä on taivaltanut monenlaista metästäjiä ja kalastajia. Aikoinaan siellä asui metsäsaamelaisia. Mehtäsaamelaisten jälkeen Oulangan jokivartta on kulkenut ihan eri väki heinähommissa. Luonto auttoi näissä töissä, sillä Tuluviva joki muokkasi rantaa luontaiseksi niityksi, mistä saatiin karjalle talaveksi ruuan appua. Ei se ollut helppoa heinämiestenkään homma, sillä niittysaunoissa elettiin viikkoja. Voi vaan kuvitella se niithikoitten ininän määrän keskikesän aikaan Kostiassa jokivarressa. Ei ollut silloin oveja, vaan piti pikiöljyllä pärjätä. Töitä tehtiin yli kellon kierroksen, aamuyöstä aina ilta myöhäiselle saakka. Vaan näkipä nämä niityt suvankin. Ja siitä huolimatta samoja niittyjä tänäkin päivänä niitittää. Enää ei tarvita sitä luonnon suomaa satoa niin palavasti karjalle, vaan perinnemaisemat ja niillä asustavat lajit koitetaan pitää hengissä. Mutta siitä soasta kuulinpa sitä hassun jutun. Vaikka sodassa nyt mitään hassua olekaan. Neuvostoliittolainen lentokone liiteli Paanajärven suunnasta matalalla kiutakönkään yli. Ja tippua rysähti kovan kolinan ja paksun savun saattelemana. Oli paukku pakkanen ja lunta oli tuhottomasti, mikä olikin hyvä, kun hankki tarjosi Pehmosen puotuksen Rytilammen viereiselle suolle. Lentäjä lähti kahlaamaan lumista jokivartta pitkin itään. Kotia kohti tietenkin. Ja vastaan tuli lossimökki, mutta onneksi suomalaisia ei kuulunut eikä näkynyt. No eipä näkynyt, kun olivat lähteneet evakkoon. Lentäjä huomasi, että asukkaille oli tullut kiire lähteä, koska lossimökin seutuvilla vastaan käveli viluinen ja yksinäinen hieho lehmän alaku. Mies mietti hetken, mitä tekisi hieholla. Maitoa siitä ei vielä irronnut, eikä sitä lihaakaan olisi juuri irronnut. Mies päätti kuitenkin laittaa eläinparan suojaan pakkasen keskeltä. Mies huomasi navetan ja talutti hiehon navetan parteen kiinni ja kantoi sen eteen einiä. Tässä saattoi olla juuri sitä luonnonheinää, niiltä niityiltä, missä männäkesänä oli suomalaiset hikipäissään niittäneet. Nyt lentäjä halusi vain takaisin kotikulmille ja hoksasi porstuan oven vieressä seisovat omatekoiset puusukset ja tolokun rottinkin sauvat. Siitä vaan mäystimet kiinni saappaisiin ja kohti kotia jokijäätä pitkin. Jonkun päivän päästä suomalaisten vartiojoukko hiihti Käylästä Oulangalle. Lunta oli tullut reippaasti, mutta joella näkyi silti jonkinnäköinen jälki. Kyllä se miehiä vähän mietitytti, kenenkä tekemä se oli. Miehet valapastu, kun lossimökin viereisestä navetasta kuului kolinaa. No ekanahan se tuli mieleen, että viholainen siellä kolistelee. Piirittäjät makasivat tiukasti lumessa, sillä vieraille ei saanut antaa vihiä. Puoli päivää kului hangessa maatessa ja navettaa piirittäessä, ennen kuin joku miehistä tohti avata oven. Navetassa oli vihollisen sijasta elävä hieho. Nälkänsä se oli siellä potkiskellut ja tyhjää vesiastiaa heitellyt. Hieho kuitenkin selvisi hengissä kiutakönkään talvisodan aikaisesta piirityksestä. Jonkin ajan kuluttua lentokone vedettiin suosta ja vietiin autokyytillä Kuusamon kirkon kylälle. Todistettavasti vihollinen oli ollut Oulangalla asti. Niin, ja se lossimökki, se on edelleen pystyssä. Ja sitä voi käydä kahtomassa Oulangan tutkimusaseman pihalla.